Gähtse ballistics. Ja det pistolet att M9-pistolet eller koolaläge tällä parabellum. Ja hade varit flash damage. Akta juolegelle kuhtolle vihta. Kuhtolle vihta joggadest. No 5 milpatsil kuhtolle vihta tällä vuodella. Täällä mun lehti ja tällä tiedseloge. Nyt se on vaan tämän julkit, että saat skeromat. Tiedseloge. Ja tahka ja täällä kuhtolle vihtakta jollekin jo. Nätäkö? Niin. Se ei meikä kuitenkin pesti sisään tsohkit. Vuodetiin vähän. Ja mikä tältä tarkkuista, että tämä mulla on tahka, kun mut saattaa vaivi. Vaikka vähän kallaan niitä speiliä. Nämä on sama kyysseis päällit. Tiellä hoin. Hehehe. Vaine kallama kodden. Ofta, tämä nubbi vielä en heikkan. Tehi peissään kuin sisään. Mä tällä lieppää. Ei tiedä, koska mä leen. Koddenko mä suu? In. Helst. Tälle taas peilyn muhti mennä huisomaan. Kun sähtää naispellet. Pesää laussa tätä. One on one. Häh? Mitä tapahtui? Mä en mun jättää skärma. Oja. En mä täytin joka vastuut. Ja, mä mä. Ennet. Mitä tapahtui? Mä saat rappata spel. Joo, mä jäämän. Okei. Mitä tapahtui? Mutta oikein kun oli päätäseen. Eller bara. Min sitta hui bara.
Tapla holmukit. Tupla olmus. Tuulun. Tiedä lei. Puhtake. Ei. Tuulen. Kosa manai. Sahtaan pahtsi hoinikot. In koddan te olma. Taple velak tolmai. Viepakta ruossaspelet on sist. Ja mä tähiä älkkähtsän kuuli. Teivas vanna tiekät sohkit. Tooloin. Itse puhut holmut. Kulli poi viekö, toppe poi viekö joppe. Jaurukatti viekö. Mutta mä en tiedä viekö kat. Mä te heihti viekät ja te vain tein sa kullanta. Koftis. Ja nubbi taas olla.
Se bara hui varket se må kuulla. Se bara gjorde olla tuo seinä toki. Puhutaan jo 3 holmaa. Just because reloaded animation. Se tuli 3 holmaa ilman mun takia. Täällä. Tai mitä ehkä nuuta. Mun välttä pistoolimelta. Mun välttään. Ei nää pistooli sama apun, joo. Mutta se on tuossa aktipahtsit. Tällä hieno storia muista täältä sivuja mun välttä ehkä. Pahti niillä manki. Mä pahti niillä manki. Okei, joo. Kauhti suhti tietyllä näille damage mulla tahkan. Ja nää on aina mulla valolla armora pahtsan. Aina koin mun olla damage absorbed by armor. 3 kättä mulla ei aivan olla muita. Joo. Slätt. Tein tätä pissamme. Mä puhkain lehti. Nämä sitä VSS ja ESVL. Täällä ruossa sniper. Tää päähtää somaas. Okei. Voin ottaa. Iya, Suomessa pääti suu. Tiloinen vielä. Mikä manna hoitaa, mennä tiedä täpälyn puolella piestä. Tack soin mu. Tack soin mu. Tuolena. Oot niillä lahkaa.